Juuri nyt tarvitaan sisua ja sinnikkyyttä keksiä uusia tapoja suomalaisen työn ja työelämän kehittämiseen. Tarvitaan kansalliset talkoot uudenlaisten työnteon ja johtamisen tapojen luomiseen. Suunnan kehittämiseen saamme Suomen kansallisesta työelämä 2020 strategiasta, jossa painottuu tuottavuus ja hyvinvointi työssä. Enemmän vähemmällä tehokkuus ja tuottavuus on perinteisesti tarkoittanut painetta. Tee nopeammin, suorita virheettömästi, pienemmillä resursseilla, vähemmillä kustannuksilla. Nyt enemmän vähemmällä voitaisiin ymmärtää vaikuttavuutta korostavalla tavalla. Ihmistä korostavalla tavalla. Tunnistamalla, mikä on tärkeää, merkityksellistä ja säilytettävää, mikä turhaa ja poiskarsittavaa. Tiesitkö muuten, että taidetta, kulttuuria ja liikuntaa voi hyödyntää tässä uudistamisessa, arvokkaan ja arvostavan työelämän rakentamisessa? Käytäntölähtöiset innovaatiot ja toisin tekemisen toimintakulttuurit ovat tärkeitä yritysten ja julkisten palvelujen kehittymisen kannalta. Työn tekemisessä ja ihmisten johtamisessa puhaltavat uudet tuulet ja roolit. Ihminen nostetaan keskiöön. Osaamisen kehittymisessä jokaisella meillä on 2 tehtävää. Ensimmäinen on se, että teen työni niin hyvin kuin osaan ja taidan. Toiseksi kehitän työtäni, työn tekemisen tapoja ja käytänteitä yhdessä työyhteisössä sekä erilaisissa verkostoissa ja asiakkaiden kanssa. Uudistamisen ytimessä on asioiden avaaminen yhdessä johdon ja henkilöstön kanssa. Arjen innovaatiotoiminnassa on valtava käyttämätön mahdollisuus. Tieteen, teknologian, bisnesviisauden ja insinööriviisauden rinnalle nousee humanistinen viisaus. Näissä rajapinnoissa lymyävät innovaatiot. Rajapinta on oikea aarrearkku ja hunajainen purkki, joka himottaa meidät älylliseen, sosiaaliseen ja kulttuuriseen pörinään ja ristipölytykseen. Meissä kaikissa on paljon hyvää ja kaunista potentiaalia. Keskeisiä työelämää parantavia toimia löytyy uusien menetelmien soveltamisesta. Taiteen, kulttuurin ja liikunnan työelämäosaaminen kehittämisen logiikkana auttaa uusien urien löytämisessä. Tässä Takuli-toimintalogiikassa on kyse organisaatioon sovellettavista oivaltavan oppimisen ja kehittymisen tavoista. Taide, kulttuuri, liikunta. Organisaatioissa menee turhaan energiaa arvosteluun. Alaisen, esimiehen, kollegan, itsensä. Kamalaa säätämistä taas. Kuka tämän on tehnyt? Tämähän on ihan väärin. No ei toi kuule toimi. Me Virtasen kanssa kokeiltiin tota jo 90-luvulla. Mut hei, mitä jos johtaminen olisi yhdessä asioiden, tilanteiden ja prosessien sujuttamista, toistemme näkemysten ja tekojen kunnioittamista, arvostamista, jopa rakastamista? No hei Sallinen, totta kai tämä arvostus on rationaalista toimintaa. No äläkä nyt vaan sano, että tuolla oven takana on siljoina aasialaista tulossa tekemään mun työtä, että mitään ei olisi tehtävissä. Sallinen, aina on mahdollisuuksia. Suomalaisella sisulla ja sielukkuudella mennään yli, että heilahtaa. Poliisilevelillä me kaikki voimme olla mukana näissä talkoissa, rakentamassa tikkaita, murtamassa siinoja ja luomassa perustaa takulityölle. Ollaan edelläkävijöitä. Takulityökalu tuo kehittämiseen ennakkoluulotonta otetta ja muutosta. Mitä jos kuvitellaan uudistamista jäävuorivertauskuvan avulla? Jäävuoren huippu on siis näkyvissä veden pinnan yläpuolella. Siihen me sitten valitettava usein jäämmekin oiretta uudistamaan, kun meidän tulisi sukeltaa veden pinnan alle kohti syitä. Siellä se suurin uudistamista vaativa osio on. Sieltä löytyvät asenteet ja arvot, joihin me perustamme rakenteemme ja toimintakulttuurimme. Ihan syvälle sukellettaessa pääsemme kiinni perusolettamuksiimme, niihin, joita pidämme luonnollisina, annettuina ja totuuksina.
Perusolettamusten havaitsemisessa takulityökalut ovat oleelliset. Niiden avulla tehdään näkymätön näkyväksi. Hyvää päivää Työelämä 2020 uutisista. Uusimmassa työbarometrimittauksessa suomalainen työ ja työelämä on Euroopan parasta. Kansallisesti tänään on havaittu, että työ on yhä enemmän improvisaatioteatteria kuin tsehovilaista huomenna kaikki on toisin kirsikkapuistoa. Suhdeverkostojen laatu, luovuus ja aloitteellisuus ovat kasvaneet 100% viimeisen kvartaalin ajan. Yleisindeksi johtamisen käytänteissä on pysynyt vakaasti plussan puolella. Syynä tähän on mekaanisen konemaisen liukuhihna Excelillä johtamisen vähentyminen. Sekä työmarkkinoilla että työpaikoilla on havaittu ihmisten, tunteiden, merkitysten, uskalluksen, vimmaisuuden ja heittäytymisen johtamista. Sallisen mukaan samanmielisyyden tarpeesta on päästy moniäänisyyteen. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että me onnistuimme osallisuuden ja läheisyyden rakentamisessa organisaatioissamme. Sallinen toteaa, että työn tekemisen roolit ovat entistä joustavampia, muuntuvia ja itseluotuja. Ruotsin pääministeri kysyykin aamuisessa haastattelussaan, miten he sen tekivät. Niin, ja ihan vaan tiedoksi Ruotsin pääministerille, että